50 vuodessa mediavallankumous on ollut järkyttävä, jopa sanomalehdistössä, vaikka niiden ilmeasu nyt ei ole hirveästi muuttunutkaan. Legendaarinen toimittaja Vaasan Jaakko työskenteli tässä Vaasalehden kirjapainotalossa aikoinaan aivan erilaisissa toimitusolosuhteissa ja erilaisissa kirjapainossa, mutta enää eivät täällä raksuta latomakoneet, eivätkä räksytä kirjoituskoneet. Sitä paitsi lehden nimikin on muuttunut. Se ei ole enää Vaasalehti, vaan Pohjalainen. Miltei yhtä välttämätön kuin jokapäiväinen leipä. Siitä huolimatta meistä vain harva tietää, kuinka paljon työtä ja vaivaa yhden ainoan sanomalehden numeron valmistamiseen liittyy. Ei tiennyt tätä Kotoluhden Anttikaan. Siksipä hän kaupungissa pistäytyessään päätti käväistä lehtitalossa lehtensä syntyjä seuraamassa. Nokka, onko Kotoluhdan isäntäkin tullut kaupunkiin? Terve, terve. Oli vähän asiaa, kun piti maanmiesteuran ilmoituksenkin jättää ja en ole teidän talossa ennen käynytkö. No mutta sittenhän sopii kovasti tehdä pieni kiertokäynti talossa ja katsoa oikein kädestä pitäen, kuinka aviisi syntyy. No, kyllä se passaa, kyllä mulla aikaa on nyt. Lähdetäänpäs katsomaan tästä toimitusjohtajan työhuoneesta Pääkalon paikalta. Siellähän on jo aamuvarhaisesta paperisota käynnissä. Monet asiat vaativat nopeita ratkaisuja ja niin on päivätyö sielläkin päässyt alkuun. Ja itse asiassa täällä alkaakin oikeastaan toimituksenkin ensimmäinen vaihe, sillä suuri postipinkka odottaa käsittelijänsä, eri osastot, toimitukset, konttorit ja niin poispäin saavat tästä osansa. Ja mennäänpä tätä kapeata solaa toimitukseen päin, vaikka siellä näin aamuvarhaisella taitaakin vielä olla vähän hiljaisempaa, koska toimittajat ovat yökköjä, niin kuin sanotaan. Mutta yksi on varmaa, että päätoimittaja jo tähän aikaan vuorokaudesta istuu paikallansa. Hänhän artikkelin kirjoittaja, pääkirjoituksen laatija ja toimituksen valvova silmä on ahkerasti alallaan, niin kuin tässä näemme. Ja Vaasan Jaakko, tunnettu murrepakinoitsija, hän työskentelee tässä synnyttäen maankuuluja pakinoitaan ja taitavat olla tänään lujassa, koska mies noin tuumivaiselta näyttää. Hänen aikaansaannoksiaan on tämä laaja hylly. Siinä on vuosikymmenien oottako kuullut pakinat jälkipolvillekin säilytettynä. Mutta toimituspuolelle tultuamme, siellä työn vauhti kiihtyy tunti tunnilta ollakseen yön alkuhetkinä kaikkein kiireimmillään. Uutistoimistot ja monet kymmenet eri uutislähteet toimittavat tänne tietojansa ja toimituskunta on lujilla niitä vastaanottaessaan. Toimituspäällikkö on myös paikallaan, lehden toimitustyön käytännöllinen vaalija ja hänen taittolistansa näyttää tältä päivältä jo olevan erinomaisen hyvässä kunnossa. Paljon on juttua eri osastoissa ja ylijäämääkin siinä taitaa olla jo edelliseltä päivältä. Niinhän tässä on rähinää ja tryskettä kuin ennen kluburiihellä. En mä olisi uskonut, että sanomalehden teko on monihyväistä hommaa. Niin, kyllä se on monimutkaista hommaahan. Tämä on toimitussihteeri tässä juuri parhaillaan käsittelee päivän tekstitavaraa, toimittaen sen lähetillä lehti Latomoon, joka on kiinteässä kosketuksessa toimituksen kanssa aamusta yömyöhälle. Käsilatoja on valmistelemassa tässä ilmoitustaan, latoo otsikkoa. On saamassa sitten siihen myöskin konepuolen tekstin. Ja tässä vedetään oikovedos ilmoituksesta niin, että isäntäkin voi jo nähdä, että se on vähän enemmän luettavassa muodossa kuin mitä se äsken latomuksena oli. Konelatomo on kumminkin tämän meidän lehtitalon tärkein osa, sillä konevoimalla sitä teksti metallille ja painokuntoon muutetaan. Käsilatominen on siihen aivan liian hidasta hommaa. Latoja tässä kirjoittaa omalaatuisella koneellaan, nyppii kirjasin muotit lokeroistaan, kone valaa ne
Ja kun valu on tapahtunut, niin nuo kirjasin muotit, niin kuin tässä juuri näemme, tippuvat kukin omaan lokeroonsa, makasiininsa, josta ne jälleen on uudelleen löydettävissä. Kun konelatoja on tehnyt työnsä, oikovedos vedetty, siirtyy latomus taittopuolelle ja tässä nyt sitten taittajat otsansa hiessä ahertavat huomisen aamun lehden kimpussa. Tavara, uutistavara, latomus kulkeutuu kukin omaan osastoonsa, urheilu, maatalous ja niin poispäin omaan osastoonsa ja taittolistaan tulee piirros toisensa jälkeen merkiksi, että juttu on loppuun käsitelty. Mutta hyvä lehti vaatii myös kuvitusta ja tässähän se meidän lentävä mennä pyrhööttää juuri uutiskuvametsästykseen, jonka aikaansaannokset hän sitten tuo tänne kuvalaattaosastolle, jossa suuret kamerat suorittavat jälleen valokuvauksen. Ja siinähän kuvalaatan valmistuksessa on niin monituista eri hommaa. No isäntä, mitäs me tuollaista pipereisistä? Eiköhän me palata taas takaisin tässä maankamaralle? Niin, maankamarasta jatketaan tällä lasilevylle, on nyt siis kuva jo saatu. Ja siitä se eri menettelyjen jälkeen sitten siirretään metallille, syövytetään. Ja siinä on sen 7 eri käsittelyä ennen kuin kuvalaatta on valmis lehden kehilöön pantavaksi. Ja kun tämä lehden sivu on kehilöön puristettu, niin sitä otetaan jäljennösmatriisi, sivumatriisi tällä valtavalla koneella. Nyt työnnetään sivu tämän koneen uumeniin, se puristaa tavattomalla voimalla. Ja nyt tämä puristus on tapahtunut ja sivumatriisi irrotetaan noin latomuksen pinnasta ja siinä on tarkka jäljennös tästä ladotusta sivusta, joka sitten kulkeutuu stereotyyppiosastolle. Se on jälleen ladottava metallille. Näin se tapahtuu. Nyt automaattikone sulkeutui ja nyt valu tapahtui. Kuuma metalli työntyy tätä pahvimatriisia vastaan. Ja nyt tämä sivu on jälleen metallissa, mutta sylinterin muotoisena rotaatiokoneeseen sopiakseen. Nyt tapahtuu sivun putsaus, jyrsintä ja tässä stiklaus, jonka avulla painopinta tai painatuksen jälki koitetaan saada mahdollisimman kauniiksi ja miellyttäväksi lukijalle. Ja nyt onkin tultu siihen pisteeseen, että valmis sivus sijoitetaan rotaatiokoneeseen. Yön hetket ovat jo pitkälle kuluneet. Rotaatiopainaja katsoo huolissaan kelloa, painaa nappia. Nyt tämä iso musta sitten alkaa ryskiä. Rotaatiokone, monimutkainen laitos. Ensin aluksi hiljaa, sitten vähän vauhtia kiihdyttäen. Ja nyt onkin jo kohta täysin rähinä päällä. Ja lehtiä alkaa tulla kuin turkin hihasta. Valkoinen paperi soljuu monimutkaisen koneen läpi. Tavattomalla vauhdilla kone liimaa, taittaa, leikkaa lehden valmiiseen kuntoon. Ja niin se tässä tulee kauniina rivinä kuljetuslaitteelle otettavaksi hissiin, joka kuljettaa lehdet nopeasti postitusosastolle. Tämä onkin sitten lehden viimeisiä vaiheita. Aamuyön hetkinä. No niinhän sieltä tulee valmista lehteä kuin turkin hiasta. Eipä olisi mokomaa uskon. Niin tulee jopa 24 000 kappaletta tunnissa, jos oikein kovalle ottaa. Ja siinä sitä on jo lehti poikinen. Paljon tulee. Ja sittenhän me isäntä onkin oikeastaan kaikki käyty tässä läpi, mutta lämmintä leipää pitää aina talosta saada. Ja tässä sitä nyt olisi sitten monen ihmisen, monien kymmenien, satojen ihmisen kätken tuloksena. Lehti, virta kantautuu postitusosastolle, jossa lehdet vielä varustetaan, maaseutulehdet vielä varustetaan osoitteella ja niin on työ sitten tehty. Hissi kuljettaa valtavia lehtipinoja ylös postitusosastoon, jossa kutakin tilaajaa varten on olemassa osoitelevy omassa säilytyslokerossaan. Säilytyslokeroiden levyt juoksutetaan osoitekoneen läpi ja näin ahkerat naiskädet nopeasti käsittelevät kymmeniä tuhansia lehtiä. Lehdet nivutetaan vielä postipaikoittaan ja niin on kaikki valmiina. Ilmestymispaikkakunnan tilaajat saavat lehtensä jakajien välityksellä. Kukonlaulun kaikuessa räpsähtävät kaupunkilaisten postiluukut ja ennen aamukahvia tähyilevät uniset silmät painomustelta tuoksuvia sivuja. Mutta myös maakunta odottaa tietojen tuojaa. Junat ja autot vievät kukin oman osuutensa ja niin kiitää lehti nopeassa tahdissa peninkulmien päähän. Näin syntyy maakuntalehti päivästä päivään, vuodesta vuoteen, levittäen tietoa ja valistusta kaiken kansan keskuuteen.